Joo, tuli tuossa käytyä Musan Lidlissä. Maksoi yhteensä 8,80 ja täällä on päiväantimet meillä. Siinä näitte kuittia vielä ja tässä on päiväantimet, siellä on 4 pulloa City Colaa ja siinä on 3 pulloa Freeway Lemonia ja siellä ylhäällä on vielä 1 pullo. Sitten on sama, mutta siinä ei ole sokeria yhtään. Siinä on vähän, kuinka paljon siinä on, 6 pussia sipsiä ja vähän se suklaata meiltä täältä löytyy tänään. Ja kyllä on halpa Lidli, vaikka on niin nuori vielä tämä kauppaketju, että kannattaa, suosittelen käymään Lidlissä. Siinä on vielä Coca-Cola-karkkeja ja Panteria ja vielä siinä.